Elävänä pyytävillä yleis- ja minkkiloukuilla saat pyytää esimerkiksi kettua, supikoiraa, minkkiä, näätää ja mäyrää. Nämä on minkille tarkoitettu Granlundin kotimaisia pyyntivälineitä ja näiden helppous on se, että nämä on helppo virittää, helppo kuljettaa, kevyitä. Sitten on toinen versio, on sivulla, missä on tällainen, joka on vähän kookkaampi ja putoavalla luukulla. Elävänä pyytävä yleisloukku on kevyt ja helppo kuljettaa pyyntipaikoille. Nämä on kaikki toinen toistaan niin kuin täydentäviä pyyntilaitteita ja ihan yleisessä hyväksytyssä käytössä. Loukun perällä on syöttikaukalo ja etupuolella on astinlauta, johon eläin astuu. Pienestäkin hipasusta luukku täällä päässä sulkeutuu. Loukun syötittäminen tapahtuu tällä mallisen, että käännetään vaikka loukku pystyy ja heitetään taakse syötti tuon kaukaloon. Sen jälkeen tapahtuu pyyntilaitteen viritys. Minkille käytetään yleensä kalaa syöttinä tällaisessa pikkuloukussa ja supille myöskin kala, teurasjätteet, riistajätteet, kaikki tällaiset käy ja pääasia, että se on minun mielestäni parempi on, että se on tuoretta lihaa, että ei mitään mätää lihaa, vaan tuoretta syötävää. Ei sillä väliä niin tarkkaan, että mitä se on, kun se vaan jotain haisevaa on. Loukku on tarkistettava kerran vuorokaudessa, jotta tiedetään, onko eläin mennyt pyyntilaitteeseen. Mikäli loukkua valvotaan riistakameralla, on kuva saatava päivittäin, vaikka liikettä ei olisikaan. Näin varmistutaan siitä, että kamera toimii. Kevätpyynnissä etenkin paras paikka tällaiselle loukulle yleensä on metsäautoteiden varret, koska eläimet supikoirasta kun puhutaan, mielellään käyttää metsäautoteitä. Ja minun mielestäni näitä ei tulisi naamioida. Päinvastoin ainoastaan mitä voidaan tehdä, niin aukealle paikalle, jopa pellolla voi käyttää. Ainoastaan, että voi laittaa tämän loukun perän puuta vasten tai jotain muuta vasten, että eläin ei pääse täältä takaa lähestymään ja räplaamaan tätä loukkua niin, että se laukeaisi. Näätää saa metsästää marraskuun alusta maaliskuun loppuun. Ketulla, supikoiralla, mäyrällä ja minkillä ei ole varsinaisia rauhoitusaikoja. Pentueellinen naaras on kuitenkin rauhoitettu kesäkuukaudet toukokuun alusta heinäkuun loppuun. Silloin loukkuja ei saa virittää. Loukkuun jäänyt eläin kannattaa lopettaa pienoiskiväärillä tai pienoispistoolilla. Rauhoitettu eläin tai rauhoittamaton lintu, esimerkiksi varis, on aina vapautettava. Metsästyslaki kieltää keinovalon käytön, mutta loukkuun lopetuksessa valoa saa käyttää. Valon käyttäminen on turvallisuuden kannalta välttämätöntä. Pyynnissä ollutta loukkua ei tarvitse puhdistaa. Puhtaana pitoa ei tarvita, päinvastoin. Aina on paras syötti minkille, on minkin oma haju. Ja silloin voidaan myöskin hyödyntää, että jos saa jostakin verkkotavaraa, saa minkkihäkeistä, missä minkkejä on kasvatettu, niin ei varmasti ole ainakaan huonontava asia. Elävänä pyytäviä yleisloukkuja käytettäessä on muistettava, että pienpetojen pyyntiin tarvitaan aina metsästyskortti. Lisäksi on oltava lupa kyseisellä alueella metsästämiseen. Luvan myöntää maanomistaja tai muu metsästysoikeuden haltija, esimerkiksi metsästysseura tai vesistöalueella osakaskunta.